Hyvää huomenta ja hyvää naistenpäivää, hyvät katsojat. Pörsseissä laaja-alainen lasku on jatkunut. Ukrainan sota on kaikkien mielessä. Sodan raakuus näkyy eksplisiittisesti sosiaalisen median kanavien kautta. Sen sijaan sodan taloudelliset vaikutukset valkenevat hitaammin. Helsingin pörssi kilpailee tänä vuonna kyseenalaista maailman huonoiten tuottaneen pörssiindeksin paikasta, koska pörssiään kiinni pitävä Venäjä on suljettu pois tästäkin urheilukilpailusta. Vuoden alusta mitattuna lunta on lentänyt tupaan jo 23%. Myös Tukholman pörssi on ottanut parikymmentä pinnaa alas, vertailu Ruotsiinhan on aina relevanttia. Toisaalta maailman ultimaattisin pörssilinnake kahden valtameren vallihaudan välissä eli Yhdysvallat on nähnyt SP 500-indeksinsä laskeneen vasta 12% vuoden alusta mitattuna. Puhutaan tällä videolla Ukrainan sodan taloudellisista vaikutuksista, jotka näkyvät voimakkaasti raaka-aineiden hinnoissa. Ulkomaalaiset sijoittajat pakenevat Helsingin pörssistä, mutta Suomen riskitason muutoin ei näytä ainakaan vielä nousseen, jos korkomarkkinan arvioon on luottaminen. Osakkeille pelottava stagflaatiokortti on taas pöydällä. Osakkeille tämä on vaikeaa aikaa, joskin optimistille toivottomat ajat ovat usein olleet niitä parempia ostopaikkoja. Muista laittaa peukkua ylös ja kommentoida, jos opit tästä videosta jotain uutta ja viihdyit. Venäjän talous ja yhteiskunta voi olla muuttumassa isommaksi versioksi Pohjois-Koreasta, mutta pakotteiden impakti heijastuu vahvasti myös Eurooppaan ja muuhun maailmaan. Meidän ekonomisti Marianne tokaisikin eilen makrokatsauksessa euroalueen taantuman olevan realistinen mahdollisuus. Bloombergin keräämän datan perusteella euroalueen talouskasvuodotukset ovatkin alkaneet pakittamaan varovaisesti. Erityisesti ristituleen jää Suomi, sillä meillä on paljon Venäjällä operoivia tai ainakin vielä hetki sitten operoineita bisneksiä. Viimeisimpänä Harvia ilmoitti keskeyttävänsä toiminnot Venäjällä. Helsingin pörssissähän on kourallinen yhtiötä Nokian rinkuloista rauteen, joilla maariski realisoitui nyt kunnolla. Esille on noussut myös huoli, onko Suomi enää houkutteleva investointikohde? Voiko Helsingin pörssiin enää sijoittaa lainkaan? Huoli on ainakin näkynyt jo pörssissä. Ulkomaalaiset sijoittajat dumppaavat reunamarkkinan osakkeita Suomen vieressä, kun on naapurina tämä sama aggressiivinen säännöstä piittaamaton autoritäinen röttelövaltio, joka hyökkäsi Ukrainaan. Jotkut saattavat ajatella hätiköidysti, että Helsingin pörssi on pilalla. Tämä tila ei välttämättä kuitenkaan ole pysyvä asioiden olotila, sillä sijoittajan muisti on lyhyt ja finanssimarkkinan rakenteellisesti ohjaa eri toimijoita laittamaan sormensa uudelleen vaikka hiiren loukkuun, jos he näkevät jossain tuottopotentiaalia. Kuten tästä Suomen Pankin kuvaajasta näkee, Helsingin pörssin osakkeiden ulkomaalaisomistus ei ole palannut finanssikriisiä edeltävälle tasolle muutenkaan, mutta kriisipohjista se on kyllä kimmonnut. Ja nähtäväksi, miten tämä tilasto päivittyy jatkossa. Sijoittajan huonomuistisuudesta on hyvä esimerkki Argentiina, jonka valtio on ajautunut maksukyvyttömyyteen tai pankkikriisiin niin monta kertaa 200 vuoden itsenäisyytensä aikana, että kahden käden sormet eivät riitä niitä laskemaan. Silti sijoittajat antavat sille aina piuhaa uudelleen. Esimerkiksi muutama vuosi takaperin historian tunnella nukkuneet sijoittajat antoivat Argentiinalle jopa 100-vuotista lainaa. Pian sen jälkeen maa ajautui jälleen ongelmiin ja lainahan päätyi hiusten leikkuuseen, eli osa velasta leikattiin pois. Suomen palatakseni tahdon muistuttaa, että mikäli kansainväliset sijoittajat näkisivät Suomen superriskisenä kohteena, niin meidän valtio ei saisi lainaa näin halvalla. Suomen 10-vuotisen velkakirjan korko on itse asiassa laskenut hieman sodan alkaessa. Tuo aiempi nousu miinusmerkkistä lainakorosta kertoo enemmän yleisestä korkojen nousuodotuksista vahvan talouden ja inflaation takia. Myöskään ero ultraturvallisena pidettyyn Saksan korkoon ei ole revennyt kummoisemmin. Suomi on institutionaalisesti ja yhteiskunnallisesti yhtä maailman vakaampia maita ja vaikka naapuria on vaikea vaihtaa, on ehkä vähän aikaista vielä arvioida, onko Suomi muuttunut sijoittajien vinkkelistä sijoituskelvottomaksi. Meillä on kuitenkin kourallinen globaaleja huippubisneksiä, joille varmasti löytyy himokkaita ostajia myös jatkossa. Totta kai kukaan ei osaa tarkalleen sanoa, miten Ukrainan sota ja geopoliittinen tilanne yleensäkin Venäjän kanssa kehittyy tästä eteenpäin. On vaikea nähdä Putinin botoksin tai minkä liian turvottoman pään sisään ja vielä vaikeampi arvioida sitä, miten muu maailma reagoi hänen liikkeisiin. Siten ei pidä vähätelläkään Suomen talouden mahdollisesti kohonnutta riskitasoa tai houkuttelevuutta pitkässä juoksussa, mutta ehkä tässä vaiheessa aiheuttaa vielä vähän aikaista arvioida. Ukrainan sodan eskalaatio onkin jälleen hyvä esimerkki siitä, kuinka vaikeaa tulevaisuutta on ennustaa. Vaikka jonkinlainen rähinä oli ehkä odotettavissa, yllättyi maailma ja selkeästi monet venäläisetkin Putinin päätöksestä hyökätä koko Ukrainaan. Vielä enemmän yllätystä aiheutti länsimaiden voimakkaat talouspakotteet Venäjää vastaan. Nämä kaikki ovat tekijöitä, joita kuukausi sitten ei olisi voinut mitenkään ennustaa, ja tämä alleviivaa hyvin maailman arvaamattomuutta. Kuten viime erikoisjaksossa maalailin, pörsseille konfliktit tulevat usein puskista. Ja vaikka ennustaisi konfliktin oikein, on lähes mahdoton ennustaa sitä, minkälaisia vastareaktioita se konflikti aiheuttaa. Raaka-aineiden kuten öljyn hinnan nousu jarruttaa taloutta entisestään.
Totta kai bensiinipumpulla käynnin osuus kotitalouksien keskimääräistä kulutuskukkarosta esimerkiksi maailmantalouden veturissa Yhdysvalloissa on melko pieni, mutta samalla pitää muistaa, että on vaikea tuottaa mitään ilman öljyä, ja siten sen hinnan nousu heijastuu vähän kaikkialle Ortexin kipoista aina maataloustraktoreiden käyttöön. Toisaalta pitää muistaa, että maailmantalous on pärjännyt korkeankin öljyn hinnan kanssa aiemmin. Tätä nousua on silti vaikea mitenkään päin pukea kovin positiiviseksi, ainakaan lyhyellä välillä. Pitkässä juoksussa riippumattomuus Venäjän energialähteistä sekä korkeasta öljyn hinnasta voi kylläkin tarjota melkoisen lisämotivaation taklata ilmastonmuutos, joka on ihmiskunnan isoimpia eksistentialistisia uhkakuvia. Ei niin paljon pahaa, ettei vähän hyvääkin olisi tässä nähtävissä. Raaka-aineiden hintaralli ei suinkaan rajoitu vain energiaan. Jalometallien hinnat nousevat. Ruoan hinta nousee vauhdilla, sillä Venäjä ja Ukraina ovat molemmat tärkeitä vehnän tuottajia. Vehnän hinta onkin raketoinut uuteen ennätyslukemaan. Tätä menoa ukrainalaisilla maanviljelijöillä on maailman suurimman venäläisten panssarivaunujen kokoelman lisäksi massiiviset tulot arvokkaasta vehnäsadosta, jos sitä pystyy viljelemään tänä vuonna. Raaka-aineiden kallistuminen iskee useiden pörssiyhtiöiden kannattavuuksiin. Astetta vakavampi riski on ruoan hinnan noususta johtuva rauhattomuus ympäri maailmaa, etenkin köyhemmissä kehittyvissä talouksissa, missä ruoka syö valmiiksi isomman osan tuloista. Meillä Suomessahan lähinnä K-supermarkettien asiakkaat saattavat huomata, miten lompakko tyhjenee jo yhdestä ruokakassista, mutta yleisesti ottaen ruoan osuus kehittyneissä maissa on kotitalouksien budjetissa rajallisempi. Ukrainan sodasta liikkeelle lähteneet ilmiöt ovat kiihdyttäneet entisestään odotuksia inflaatiosta. Aiemminhan oli ainakin omasta mielestäni kohtuullistakin odottaa inflaation taittuvan tänä vuonna. Nyt sen sijaan jopa stagflaatiokortti on jälleen pöydällä. Maailman tärkeimmässä taloudessa Yhdysvalloissa korkomarkkina näyttää jo haistelevan taantumaa, samalla kun inflaatio-odotukset paisuvat. Stagflaatio on siis ympäristö, missä talous ei kasva tai jopa surkastuu samalla kun inflaatio jyllää. Osakkeille stagflaatio on masentava ympäristö, koska pörssiyhtiöiden on vaikea tai ryhmänä mahdotonta kasvattaa tuloksiaan surkastuvan talouden takia, mutta samalla inflaatio nakertaa kannattavuutta. Tässä mielessä useampi tekijä puhaltaa tällä hetkellä voimakasta vastatuulta osakkeiden purjeisiin. Inflaatio, geopoliittinen jännittyneisyys ja pakotteet eivät välttämättä rohkaise ottamaan lisää riskiä. Globalisaation pakittaminen on ollut kummittelevana teemana finanssikriisistä asti, mutta nyt tämä trendihän saa lisää vettä myllyynsä. Eräs random Twitteristi tokaisikin kuivan nasevasti, että kaikki spekulaatio markkinan tulevalla suunnalla on turhaa. Riskin eli osakkeiden osalta peli on käytännössä pelattu, kun kaikki keskeiset tekijät pelaavat riskinottoa vastaan. En silti itse vaipuisi noin synkkään lopputulemaan, eikä pörssien suunnalla koskaan kannata muutenkaan spekuloida niin, että se vaikuttaisi liiaksi omiin osakepoimintoihin. Pörssihän on osakkeiden markkina, ei osakemarkkina. Pahoissakin paikoissa on aina tilaisuuksia, joskin olisin itsekin hyvin selektiivinen sen suhteen, minkälaista riskiä haluaisin kantaa. Esimerkiksi pankkisektorilla on eeppinen kyky räjäyttää itsensä yllättävissä käänteissä ja huonot pankit vetävät hyvätkin mukansa suohon ilman valtioiden väliintuloa. Euroopan pankkisektorin osakkeet ottavat vaihteeksi osumaa Ukrainan sodasta. Näytin muutama video takaperin Helsingin pörssin arvostuskertoimia, jotka alkoivat silloin kolisemaan lähellä finanssikriisin jälkeisiä keskiarvoja. Nopeasti muuttuneen tilanteen takia olisin kuitenkin hyvin skeptinen tulosennusteiden kestävyyden suhteen yleisesti. Tässä mielessä vanha kunnon price to book, eli osakkeiden hintaan niiden tasearvon suhteuttava luku pääsee oikeuksiinsa. Tasearvot kun muuttuu yleensä hitaammin, joskin voihan esim. Fortum joutua alaskirjaamaan melkoisesti tavaraa Venäjällä, ei tätäkään lukua pidä siis tuijottaa sokeasti. Yhtä kaikki, Helsingin pörssin PB-luku on valunut jo alle finanssikriisin jälkeisen ajan keskiarvonsa. Indeksitasolla pörssi alkaa siis näyttämään pikkuhiljaa hyvinkin mielenkiintoiselta, vaikka ei missään nimessä huutavan hyvältä ostopaikalta, jos hakee semmoisia niin pohjien pohjia. Jos indeksi on valinnut näin alas, on yleensä yksittäisessä osakkeessa vielä parempia mahdollisuuksia, etenkin jos osa sijoittajista myy paniikissa hinnalla millä hyvänsä. Vaikeanakin hetkinä kannattaa pitää pää kylmänä ja jatkaa oman sijoitussuunnitelman viitoittamalla polulla. Ja jos Suomen maariski kaivaa omaa mieltä, löytyy muualtakin maailmasta varmasti mielenkiintoista omistettavaa. Inderes.fistä löytyy tänään kommentteja muun muassa Harviasta, sillä Marinen Makrossa juttua Euroopan mahdollisesta uudesta elvytyspaketista. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.